se mun on tässä. Te ette vaan osaa. Se on näin kyllä kerta kaikki osaa. Oletko vähän rauhoittunut tutte kuulta? Nää on hyvin tullut nää 3 tyttöä just. No vittulis. Tääkin on. Se on aina ollut tollanen. Se on tämmönen myyrä. Nää on nämä. Jollain ostaa lapio. Nää on ihmeessä nää 2 isompaa. Mitä helvettiä toi kakala. Kato nyt se ajaa pois. Minkä pois siitä. Äiti kattoo. Nella kattoo. Eiku ei oo. Nella kattoo. Okei, helvetti tulle taas tuli. Sä laitat nää tistit peitot nyt noille tistit. Niin Tinkakin veli, katsotaan sen punaisen se papupussi silloin siellä. Sitten sinne täkki ja sinne pussi.